ollaan saavuttu Lontooseen. Otettiin euron burrito ja saatiin punti. Punnan maksoi niinku semmonen 2-packi semmosia wrappeja, mitä Suomessa ajetaan frikin 4 euroa. Semmonen pakkaus, missä on 2 wrappia, niin nyt oli punna. Täällä me ollaan kaverit ja täällä on aika mahtavaa. Tässä on Glasgowin tämmönen Royal Concert Hall, konserttihalli. Ja tossa on aika veikeä kello, joka haluaa potkaista mua takapuolelle. Me ollaan matkustettu nyt 12 tuntia. Mä en halunnut siitä ottaa liikaa pätkiä. Keskitytään tähän, kun me ollaan täällä. Ja me ollaan lähdetty 4 aamulla. Kello on nyt 5 iltapäivällä. Me tultiin Poundlandiin, missä kaikki on punnan. Tai ei oikeastaan ihan, mutta melkein. On ruoka-aika! Yksi punta. Sitten mulle on myslipatukka. Ja Niilolle on. Niilo tykkäs tästä. Tää on joku semmonen vähän toffeen patukka. Nyt me hetki syödään täällä. Sitten me mennään Lidliin ostaa lisää ruokaa. Kaverit! Toi meidän kävelymatka oli loppua kohden turhauttava. Mulla alkoi menee hermo ja usko kaikkeen, kun ei niinku meinattu löytää tänne. Mutta siinä matkan väärällä oli kaikkea ihan sikahienoa. Siis jösses kaverit, miten kaunis tää on tää Glasgow. Siis kaikki niinku rakennukset on niin semmosia vanhoja ja hienoja ja ihan sikana niinku ihan koko ajan peräperään niinku kaikenlaisia ruokapaikkoja, pupeja, kahviloita. Ja eikö sulla haina päälle, kun siellä oli se? Ja niinku tuoksut oli hyvät ja maisemat hienot. Niinku nyt Suomi vaikuttaa ihan napanöhdältä kyllä tämän jälkeen, mutta täällä on kaunista. Täällä on tosi kaunista. Ensinnäkin lentokoneessa, kun ruvettiin laskeutua, niin näkyi kahdet vihreät kukkulat. Ja täällä on kevät paljon pidemmällä. Puissa on jo niinku kunnon lehdet, että täällä on kahdet vihreän vehreää. Ja sitten tää kaupunki on tosi kaunis. Ruokaa massussa. Mutta nyt meidän pitäisi mennä Lidliin. Niin, ostaa lisää ruokaa. Huomenna on siis ensimmäinen kokonainen päivä. Se on ihan vaan pyhitetty nähtävyyksille ja shoppailulle. Ei ole mitään muita semmosia tiukkoja kellonaikoja. Ja sitten ylihuomenna on se keikka. Täällä on kyllä hienoja rakennuksia, kaverit. Että voi kiistää. Jotenkin on ihan niinku normisetti, että täällä on tämmösiä ybervanhoja. Kattokaa nyt tätäkin, kaverit. Eikö se aika hieno yhtäkkiä, että on ihan supervanha rakennus? Käytiin just Lidlissä. Siellä oli tosi erikoisia juttuja, mitä ei Suomen Lidleissä ole. Se oli aika hauskaa. Ja itsepalvelukassat. Täällä me ollaan, kaverit. Ja se on jotenkin hauskaa ja erikoista. Tai siis se on erikoista, mutta taas toisaalta se ei ole silleen jotenkaan niin erikoista. Jotenkin täällä tuntuu sille hyvältä mennä. En osaa selittää. Kivaa on. Tuossa on niinku joki, niin vois mennä siihen rannallekin tässä hengaa joskus. Mutta kaverit, mä en ois näyttänyt teille. Tässä on meidän huone. Se on yllättävän iso, kuten voitte huomata, niin kun, jos mä nopeasti suljen tosta ton kylppärin ove. Tää on ihan hirveen leveä. Tässä mahtuisi pitää jotkut latotanssit. Siinä on koko vartalopeili. Toi ei johda mihinkään. Telkkari, pöytä, sänky ja bathroom. Väistyhän Niilo. Juhuu! Tämän näköistä. Aika basic. Ei aavistustakaan, mitä toi punainen naru tekee. Ja meidän ikkunasta näkyy ihan kiva maisema. Siinä on tämmönen hieno vanha rakennus. Siinä alhaalla jotain liiketiloja. Tuossa on joku
kauppa, mihin saa niin kuin lahjoittaa. Siinä lukee, että giving to charity can be rewarding. Sitten en tiedä, mikä tää on. Toi Victoria, mikä tuo näkyy, on joku ruokapaikka. Victoria-risti. Ja tässä varmaan ihan asuu ihmisiä. Ja hypervanha rakennus. Tossa lukee vuosiluku 1905. Good morning everyone! Hyvää huomenta Glasgow'sta. Nukuttiin hyvin. Me oltiin niin uskomattoman väsyneitä, ahutoi sattu. Mutta nyt on aika mennä aamiaiselle. Kiinnostavaa nähdä, että mitä siellä on aamupalaksi ja millaisia muita ihmisiä täällä hotellissa on ja sellaista. Sitten mennään shoppailemaan ja kiertelemään nähtävyyksiä. Tänään voisi käydä joko siellä katedraalissa tai sitten siellä museossa, siellä Kelvin Grove Art Gallery and Museum. Mäkin muuten kannattaa susta. Tämpöstä täällä. Maini Bailey. Me yritetään, kaverit, löytää sinne Kelvin Grove-museoon ja taidegalleriaan. Me saatetaan olla vähän eksyksissä, mutta täällä on hienoa. Kattokaa, miten pitkällä täällä on niinku kevät. Ihan hullua. Jee, me löydettiin itsemme taas kartalta. Kattokaa, miten sööttiä täällä on. Mä en kestä. Kattokaa, miten sööttiä tässä. Kaverit, kattokaa, miten söpössä paikassa me ollaan. Meidän pitäisi kohta olla perillä. Me oltiin äsken vähän eksyksissä. Mutta sen museon pitäisi olla niinku puiston reunalla. Ja tää vahvasti näyttää nyt puistolta. Kello lyö 12, kuulette sen kuminan ehkä jossain. Mennään tämmöiseen puistoon sisäpuolelle. Hyvin hienoa. Mitäs täällä lukee? Kelvin Grove Park. Sittenhän me ollaan lähellä. Se oli Kelvin Grove Museo. Aha. Siinähän se lukeekin. Kelvin Grove Art Gallery and Museum. Eli tänne päin. Siis kattokaa näitä rakennuksia, kaverit. Niin kuin ensinnäkin nää näyttää teille niin kaukaisilta. Mutta what? Excuse me? Niin kuin, miksei nykyään tehdä näin hienoja rakennuksia? Ja näette sitten ton. Niilo sanoi, että se on tähkäpäätorni. Mut niinku, enää ei rakennuksista tehdä tämmösiä hienoja. Ihan uskomatonta. Kelvin Grove, taidegalleria ja museo. Sinne me nyt mennään. Ja sinne on ilmainen pääsy. No niin, saavuttiin tänne meidän museolle vihdoin ja viimein. On kyllä aika hulppeen näkö. Pistää arvosta. Give job. Say what? Kunnon näitä, että museum teereksi. Että sellaista. Eiköhän mennä. Se katkaa noi urut. Jestas. Se ei ehkä teille välity, mutta tää taulu on ihan niin kuin sängyn kokoinen. Tosi ison pari sängyn kokoinen. 1861. Joku on niin kuin maalannut tämä. Miettikää sitä.
No siinä on ollut iso puu, muutamat vuosirenkaat. Saisiko olla Arabian astioita vuodelta 1200 tai 1100? Tuolla on jotain tämmösiä kunnon muumioita. Aikamoista, että siellä se on. Näyttää siltä, että joku kohta soittaa jotain näillä uruilla. Sinne meni joku henkilö. Ja kello on ihan justiinsa tasan yksi. Niilo aikoo painaa itsellensä rahaa. Tästä saa valita, minkä kuvan haluaa. No niin. Sitten pyöritä pyörää, kunnes sun painettu penni putoaa. Käännä, Niilo. Käännä sitä. Oi, sit tuli tommonen soikee. Aha. Aha. Nää kaikki rakennukset täällä on vaan niin omaa luokkaansa täällä keskustassa. Äsken meni joku auto ohi, missä oli semmoinen äänitorvi, että äänestäkää sitä ja tätä. Vote for change. Mutta me ollaan tässä silleen lievästi ehkä eksyksissä, mutta eiköhän tää tästä. Mä muistan kumminkin, että silloin kun me tultiin sillä bussilla lentokentältä tänne, niin mentiin tästä ohi. Oh yeah, kaverit, me ollaan Primarkissa. Mä oon ostellut 3 paitaa. Joskin ne on kaikki se sama paita. Mä ostin 3 samanlaista mustaa V-kaulaukkoista T-paitaa, koska kuten näette, tää on hyvin läpinäkyvä henkkamaukka. Noi oli semmosia paksuja ja pitkiä
ja niin kuin semmoisia joustavia ja V-aukkoisia, niin mä otin 3. Ja tässä on Niilo, joka miettii, mitä se tekisi. Hyvin tuota serästäkin tulee. Oisit ottanut S. S. Niin, eikö tää M? Mä M koko ajan. Niin. Kaverit, se Kelvin Grovin museo oli niinku jotain niin hienoa. Mitä? Mitä toi symbolo? No. Me löydettiin Potter-kauppa. Mä lupasin tuoda mun pikkuvelille jotain Potter-kamaa. Kenenkään toi? Niilo jääty. Täällä kaupassa on ihan sikana paljon kaikkia muitakin fanituotteita. Oli se ihme Batman-valo, mikä heijastaa niin kuin Batmanin kuvan taivaalla. Ja kattokaa tätä kynnysmattoa. Thank you, kämäkin. Niilo haluu kaiken. Voi ei, Disney. Okei, nyt mua viedään. Täällä olisi tää kippo. Ja roupapannu. Kello on 5:05. Me ollaan oltu aamiaisella 8:30 aikaan. Siitä lähtien, sitä aamiaisesta lähtien, 8 aamulla, tähän hetkeen, 6 illalla. Me ei ole syöty mitään. Mä olen juonut aika lailla, tää on just tohon puoliväliin. Puolet tästä. Miten mulla ei ole vielä nestehukka? Tää varmaan on, mutta nyt meillä on kolmioleipiä. Meillä on viinirypäleitä. Ja meillä on päänsipsiä. Ja Lidlin paistopisteen antimia. Kaupat täällä on niin mielenkiintoisia, kaverit, niin kuin ihan ruokakaupatkin. Just vaikka paistopiste ja tämmöiset, niin kuin ihan muissakin. Me ollaan käyty aika monessa ruokakaupassa tänään. Ihan vaan ihmettelen tai just hakee jotain juotavaa. Niin, tosi mielenkiintoisia tavaroita, mitä jos Suomessa. Ja just ihan eri jutut paistopisteellä. Kaikkea semmoista paikallista. Ihan siinä, missä ei täällä Lidlissä ole mitään ruisleipää tai tämmöisiä. Ja nyt telkkarista tulee tommonen ihme suklaamestarit-ohjelma. Onneksi meillä on nyt ruokaa. Ja nyt syödään itsemme Tärviölle. Nähdään myöhemmin. Pakollista hissikuvaa! Ground floor. Ground floor. Juuri tullaan Niilon kanssa lasillisilta, ovi narisee ja sulkeutuu siellä vielä, mutta käytiin tän nimisessä paikassa juuri juomassa yhdet juomat. Se oli mukavaa. Nyt mennään takas hotellille. Eikä mennä Pudasia päin. Täällä on tämmöiset samanlaiset masiinat, ainakin melkein samanlaiset kuin Suomessa. Siinä lukee wait. Onko ollut kiva päivä? On ollut jo mukava päivä, on tehty tänään vaikka mitä. Me ollaan tehty ihan sikana, tuntuu. Tää on tullut jo ostettu jopa tuliaisen. Niin. Itsellemme. Mun pitää sieltä Harry Potter-kaupasta vielä ostaa pikkuvelelle jotain. Se olisi halunnut Sirius Mustan taikasauvan. Siellä oli ihan sikahienoja taikasauvoja, ne oli semmosia painavia ja semmosia oikeesti aidon tuntuisia ja varmaan niinku just semmosia niinku parhaita niitä savoja, mitä ikinä noista on tehty, kunhan niistä nyt semmosia halpiksiakin. Mutta siellä myytiin semmosia niitä oikeesti hyviä savoja ja ne olikin niinku silleen suunnilleen 40€ kappale. Joko mennään? Joo. Näillä kestää sikakauan aina vaihtua, vaikka ei tulisi ristin sielua. Niin sit mä vähän viestittelin tossa veljen kanssa, että ne on vähän expensive ne sauvat, että sori jos en nyt hanki sellaista, mutta että haluaisitko ajankääntäjän? Ja siitä se oli aika innoissaan. Siellä myytiin niitä Hermionen ajankääntäjiä, niin semmosen se ehkä haluaisi. Ja me keksittiin, että kun
mistä löydetään nämä meidän hotelli, niin tuossa on nosturi tuossa. Niin, tuolla nosturi, sen valot näkyy, niin sitten löydetään meidän hotelli. Huomenna on Marinan keikka, mä en voi uskoa. Mä oon siitä jauhanut aina hirveästi tätä matkaa odottaessa. Et Marinan keikka on puheena viikon, Marinan keikka näin. Nyt kun me ollaan oltu täällä ja tänäänkin tehty ihan sikana ja nähty ihan sikana, niin sit välillä mä oon ollut silleen, ai niin, ja sit vielä se Marinan keikka, mä olin jo niinku unohtanut sen. On ollut niinku niin kivaa, että niinku tää on ihan yhtä kivaa, tää niinku, että tää reissu on ollut tosi kiva, vaikka sitä keikkaa ei oliskaan. Mut nyt se on vaan niinku sellaista ihan sairaan kivaa plussaa. Ja näin. Vaikea selittää, mutta kuitenkin. Nyt hotelliin.